Vähän sama kuin Kallella Atomikin kanssa. Joo. Mutta he irtisanoi sen sopimuksen. Jumalauta. Niin sit sä laitoit Sä et siis kenkää sen takia, kun sulla oli niin huono golfari. No voi Niin se asia noinkin ilmaista, niin. Koska he olivat nähneet tuolla, kun mä olin ollut pelaamassa. Ja ihan snadissa tilteissä on viime aikoina ollut siellä kentällä. Niin. En ole pilannut siis ainoastaan omaani, vaan kaikkien kanssapelaajien kierroksen ja varmaan lähiflighttienkin kierroksen. Niin sieltä oli joku saanut videolla sitten sen, kun... Joo. Ja yhden villan ikkunan pilasit myös. Niin. Lyömällä greenillä putterilla pesäpallolyönnillä suoraan villan ikkunasta sisään. No, pitää aika lailla paikkansa. Mä ihan varma, oliko siis villan ikkuna, vaan joku ikkuna se oli. Kyllä mä tiedän, kun ikkuna kilahtaa. No kyllä sä tiedätte, kun lumpparikin heitettiin, jos sinne oli joku kivi sisään, niin kyllä se ikkuna kilahti. Laitatko sitä aina kivenlaidassa kiveen sinne sisään, että menee silmäpuhki helpommin?